Aloitimme LAN-mapin uudestaan. Ja yllätys, yllätys. Minulla katosi tavarat, kun vaihdoimme snapshottiin kesken peli. Mä en tiedä kuuleeko tota. No joo. Oho! No joo, mut mä en kuitenkaan tee näistä videot pitkiä, vaan mä kuvaan ne jonkun verran. Niin. Elikkä koostevideota periaatteessa. Minkälaista on ollut niin sanotuilla laneilla. Kunnon ajoitus vaan se oli. Ei, mun pitää muuten hankkia taas ne possut ja ne. Ja jos te ette usko, että minulla katosi tavarat, niin voi näyttää saavutukset, jossa näkyy, että olen saanut joitakin achievementteja. Ja se todistaa sen, että minulla katosi kamat ja tuolla muuten mä mainasin aika paljon. Hyi, tollasia! Siikkejä tulee. No. Ok. Hyi, täältä tulee skeletoneja. Miksi mä tehnyt suoria? Anna mulle kiveä. Onko mulla tos 3? Mörääntynyt lihaa. Älä kato mua. Jee. Et sä helvetti voi sanoa, että se tulee sieltä. Mihin se katos? Toi on niinku tosi epäreilu, että mua niinku vedetään täältä takaa tällainen. Ui vittu. 4 hopeta. Se ei osunut. Jes, hyvä. Vähän ärsyttää aloittaa tätä uudestaan, mutta pitää. Sulle ei kadonnut kamat. Mä luulen, että se tarkoittaa niinku, että uusi lani. Niin. Niin tosiaan, pitäisikö meidän näyttää tää yhteinen? Mun mielestä se edellinen lanimappi, missä me on. No, siinä voi vaan mennä vähän aikaa. Ei! Mitä mä meinasin oikein? Sä oot mun ihmiskilpi, zombi. I believe I can fly. Okei, mulla on 3,5 HP:ta. Mitä tässä tilanteessa pitäisi tehdä? Ei annuskaan mennä noittakin pui zombri. No mä en kyllä hosta. Älkää sitten ihmetelkö, jos mä sanon jotain outoa tässä, koska puhun tässä samalla Oskucraftille, jolla ei nyt ole mikkeä, koska jos olisimme Skypessä tai Steamissa, niin luultavammin äänet kaikuisivat, koska hän on metrin päässä minusta. Ja äsken tapahtui erittäin eeppinen asia, koska minun pelleni lensi. Ui vitsi, älä tule Jorma. Toi oli kyllä aika skis sinänsä, mutta Rotten Fleshi. Onko sun mitään ohjelmia päällä, koska mulla olisi vielä aika paljon toi Skype-netti sinänsä. Joo, no mullakin olisi letty Skypessä, mutta pitää nyt kyllä mennä tonne maan sisään, kun vähän paha paikka. Mentiin. Mitä? Rollback. Joo. Onks tää muuten tää Snapchat päivittänyt? Mä nyt muistan. Tiedätkö? Onko?
Jotenkin tuntuisi, että täällä olisi tultu jotain muuta juttua, mutta ei ilmeisesti. Ei ilmettä. Pitäisikö vaikka lisää puuta? No joo, mä otan sit mukaan takas, kun mä oon mainissa. No niin, nyt ollaan mainissa. Kamat, no ei nyt ihan kaikki kamoja, mutta suurin osa kamoista, mitä mulla oli, niin saatu takas. Siis niinku tekemällä uudestaan. Mutta muuten ei nyt oo. Ainoa mitä mä en oo saanut niin sanotusti takaisin on niin ironit. Joo, noita koaleja mä en kyllä nyt jaksa alkaa hakkaa, koska siinä menee jo ikinä. Nyt löytyy ironi. Vihdoinkin. Oli muuten jännä maini. Löysin tutkin jotain yli 20 tunnille ja sitten löytyi vaan 9 ironia ja 2 täkkiä kuolijoita. Ihan perus. No. Hyi hitsi, täällä vettä. Kyllä. Hei! Mene pois! Tsiikki! Minä. Tss. Kuka muu muka? Kuka muu muka? Minä! Serrattu. No. Ei taas kuoli, nyt helvetti. Aivan liikaa. Vihdoinkin tätä ironia löytyy täältä. Kauheat lagit, kun toi vesi menee pois. Tässä ei muuten sama ongelmaa kuin Valsissa, että kun mä kuvasin silloin Valssia, niin FPS droppas niinku alas, vaikka mä olin just ja sit siellä on niitä vesiputouksia ja kaikkea paskaa, mikä lakittaa, mutta kuitenkin mulla oli sama juttu siinä singlessä, kun mä aloitin. Sitten ne meni pois. Mä en muista mitä asetusta mä laitoin, mutta mulla on kyllä ollut muistaakseni ihan samat asetukset silloinkin, kun mä kuvasin Valssia, mutta sitten mä muutin, niin se oli vaan jännä, että se vaan lakas silleen. Näet mä vihaan eniten. Vois jäädä tähän vähän polttelemaan tätä ironia. Ei oo. Tehdäs tuohon uuni. Voisin paistaa noin kanat ja noin ekana. Tarvii ruokaa kuitenkin. Sulla ei ole mitään fiilistä noin. Lennä kananmuna. Mihin se katos? What the fuck? Hei, noin. No. Tsekkaas tää. Mitä? Toi pitäis kyllä Hei, nyt otat kyllä screenshotin tosta. Missä on F2? Älä paina. Miksi? Koska mun on erilaista. Ok. Siis otappa kuule screenshotti. Mä en oo screenshotin, mä kuvaan. Juuri saaman tiedon mukaan Oskocraft löyti Horselandia kirjaimellisesti. Ai. Joo, tästä tulee varmaan joku screenshotti tosta. Pitää editoida. No nyt. Kyllä mulla pitäisi olla muistitikkuissa. Tää vielä toinen. Sitten voisi alkaa tekemään iron noita armoreita vähän, koska täällä on creepereitä.
Vihdoinkin rautapikki saa tätä koaliikin hakattua vähän nopeammin. Tää on itse asiassa aika paljonkin. Okay. Kuuluuko se joku pama sulla? Niin, kohta tulee vaan sen kauhea paine alta. Jonne pamaati. Ei vitsi, meillä on hauskaa. Johtuu varmaan siitä, että me ollaan joutu liikaa ravitsevaa. No joo, taidanpa jättää sanomatta. Koska liikaa tulee kommentteja sitten. Pystyisin tekemään noit nuolia, jos mä saisin yhden gravelin. Vaikka ei mulla edes oo kyllä povia, mutta ihan sama. Saadaan nyt Inviä kuitenkin vähän tilaa enemmän. Käytetään toi sulka viisaasti. Joo. No joo, itse asiassa mä pätkäsin taas. Joo, löydettiin nyt tällainen hieno maini täällä, että tää maini on kyllä tosi hyvä sinänsä, että mä näen täältä kaikki resurssit tälleen näin. Tässä on tää 30 sekunnin tulos, että joo, ihan perus. Okidoki. Nyt mennään kierrepörtäillä alaspäin. Ok, nää snapshotin lagit. Yhtäkkiä mä vaan kiveen sisällä. Tuli rollback kivistä. No. Pitää kyllä editoida tohon sensuuri tohon. Siihen kohtauksen, missä minä sanon sen epin sanan. Hei, mä kuulin skeletoni. Ei ku... No mä en edes ollut toista sitä. No joo. Aika tuo Airo. Haluatko tietää minkälaisen sensuurin laittaa? Sensuuri. Tulee sana villakeri. Ei puhuta rumia. Kiitos Aironista. Ajattelet, kun villakerit pystyis sensuurissa perusteella puhumaan, niin kun sulle jotain randomia. Niin, sit on se turpakii. Pystyy laittaa suomeksi. Anna multaa. En. Saat minulta kiveä. If you know what I mean. Sä olet siis, oletko jo saanut achievementin aikaa iskeä? Tai oikeastaan nostaa saavutuksen. Hetkonen, mä oon nyt 25 kerroksessa. Jaha, sitä on joku susitappanut lampaa. Tai sit sä oot tehnyt jotain muuta. No joo, mutta eiköhän me nähdä taas kun me ollaan mainissa. Miten mä arvasin? Sitten jos täällä haisee, niin se on joku tension ulko. Ei sun tarviikaan, kun mä voin haistaa se. Tai saatan. Mitä? Hyi helvetti, mikä se jumpscare? Ei. Pitää taas lähteä. Hyi vitja mikä haju, hyi saakeli. Hyi. Odes. Ui, älä samperi tee jumpscareja. Nyt mä kuulen lörinää. Siis onko se täällä päin se lava? Tää F3 on kiva. Tekis vaan mielen löytänyt se ihme vesi. Vaikka se on täällä päin.
No, jos se on yläpuolella, niin se näkyy ainakin siitä, jos tihkuu vettä. Mä kyllä kuulen laavan todella liian lähellä. Okei, nyt se voimistuu. Löytyyhän sitä laavaa. Ah! Nää jumala hei, löytyisikö mä sen ravin? Lol, hacks, noin. Mä löysin sen ravin, minkä mä näin siinä. Mikä se nyt oli? X-ray glitches. Ei X-ray ku generoitumis glitches. Mikä Jormala? Mikä Jormala? Jormaa. Joo, tehdään tää puketti nopeasti. Mikä se working table jäi? Mulla on nimittäin kauheasti tätä puutakaan ajalla. Kauheet FPS-dropit, kun toi vesi lakaa. Vai teet sä jotain ihmettu? Okay. Ootas tehäs näin. Mitä vittiaa? Junk Siis miten toi voi lakaa noin paljon vaan joku yhden veden takia? Ei, tuliks mulla nyt taas tästä tää sama juttu mikä tuli Vaassissa? Ei jumala. No nyt alkoi vähän toimia. Mä tiedä miksi tuo lakaa tulee vammaisesti. No, enpä sitä nyt tarvii jäädä ihmettelemään sen pahemmin. Voi saada nyt toi vesi ees tuolta. On, että nyt tulee kyllä FPS-dropit äkkiä pois. Miksi sä jäit tohon? What the fuck? Kaikkea sitä tapahtuu.